Puolustaja Lasse Lappalainen, pienoinen kevätbreikki tässä nyt takana ja treenikausi starttasi nopeustestillä. Minkälainen fiilis jäi tuosta pienestä rupeamista? Ihan hyvä fiilis, että nyt testit käynnissä ja ruvetaan taas niin sanotusti hommiin kesän osalta, että saadaan miehet kuntoon. Paluu Kalpaan sinun osaltasi 2 vuoden sopimuksella. Oot Kalpan kasvattaja, joukkueessa varmaan jo entisestään jonkin verran tuttuja naamoja, niin miten helppo on päästä joukkueeseen sisään? Kyllä se helpottaa, että monen kanssa pelannut junioreissa ja tuolla mullakin samassa joukkueessa. Paljon nuoria ukkoja joukkueessa, niin mä uskon, että tuossa saadaan hyvä henki tässä kesän aikana päälle. Lähdit Kuopiosta miltei 10 vuotta sitten. Mitä mielipiteitä on tällä hetkellä kotiinpaluun suhteen? Onko mukava päästä pelaamaan taas Nirlan monttuun? On. Ootan todella innolla, että silloin nuorena poikana vähän jäi pienestä kiinni, että olisi mahtunut joukkueeseen, että niin kova porukka oli silloin, että se vaati monen mutkan kautta ja paljon duunia, että päästä tänne takaisin. Viime kaudella Saipa-paidassa teit ennätyspisteesi liigatasolla. Minkälaiset fiilikset jäi viime kaudesta? No ihan hyvät fiilikset, että alkuun vähän tökkii, että sitten saatiin loksahtaa palaset kohdalla, että ylivoima oli alkuun huono ja sitten siinäkin rupesi syntyä tulosta ja löydettiin muutaman pelikaverin kanssa hyvin toisemme, niin sitten rupesi syntyä sitä tulosta tosiaan. Mitkä on sinun henkilökohtaiset vahvuutuspelaajana, minkälaisia asioita pyrit tuomaan tuohon Kalpa-puolustukseen? No sitä kiekollista osaamista ja sitä hyviä ykkössyöttöjä, että saadaan peli liikkeelle ja kaiken puolin niin kuin peruspelaaminen. Tietysti puolustusalueella on vähän niin kuin petrattavaa, että sitä pyrin kehittämään ja siinä olemaan entistä parempi ensi kaudella.